No se on moro. Nyt on tiettekö aika mielenkiintoista videota luvassa. Nimittäin se olisi tällä kolmikolla tarkoitus lähteä käymään Kuusamon apsilla kahvella. Pääsiäisajeluilla. Tosiaan, tässä on kolme kappaletta Terhin kymppejä. Kaikki on rekisteröityjä. Eli kilvissä ja vakuutuksissa, niin niillä saa ihan luvallisesti ajella reittiä pitki sinne. Komia keväinen keli onneksi, aurinko paistaa, niin mukava lähteä sinne ajelemaan. Huoltoajoneuvoksi meillä lähtee Lynxin rangeri ja siellä sitten reki perässä, johon tarvittaessa saa jonkun näistä nostettua, jos tulee ongelmia matkalla. Mutta kyllä me lähdetään sillä mieli, että kaikki sen selvittää sen matkan helposti. Mä oon laittanut nämä nyt järjestykseen. Siellä on Terhi numero 1, Terhi numero 2 ja siinä on Terhi numero 3. Minä itse ajelen tällä Terhi numero 3, koska sen kanssa tuntuu olevan kaikista eniten semmosia ongelmia. Minun isä ajaa sitten tällä Terhi numero 2. Ja sitten pikkuveli ajelee tällä Terhi numero 1. Se on kaikista toimivin kampen näistä. Tosiaan näillä kahdella mä en olisi kauheana ajanut, niin ihan todella mielenkiintoista nähdä, että miten me tästä se reisusta selvitään. No niin, nyt on meikälläkin Terhi-asusteet päällä, niin on hyvä lähteä ajelemaan. Kohta pitää vielä alkaa nykkimään vehkeet käyntiin. Niin. Toivottavasti mikistä kuuluu jotakin. Sitten vaan laitellaan vehkeet käyntiin. Joo. Lähetäpä menemään. Terhiletka lähtee matkalla kohti. Tää on välillä vähän laiskalla päällä. Nyt lähetään. Ja tästä lähtee kuulkaas Terhiletka kohti apsia. Kyllä varmasti on huvittavaa näky. Meillä on kaikilla tämmöset oikein vanhat kamppeet. Tää varmasti tunnistetaan. Tämmönen ohitus kuule tulee täältä. Kaikki liikkuu vielä aika hyvin. Ja nyt tultiin kelkkareitille. Siitä vähän patikkoa. Onneksi Terhi-alusta. Ei patikosta paljon välitä. Miten mulla tuntuu, että tämä vähän hyytyy? Meillä tulee ensimmäinen kelkka vastaan. Katsotaan mikä on kelkkailija ilme. Mahtaa olla aika huvittava näky. Kolme kappaletta Terhi kymppejä reitillä vastaan. Meillä on ensimmäinen tieliitys kohta edessä. Onpa patikkoa, mutta onneksi Terhissä hyvä tämä etuiskuva myös. Katsotaanpa miten me päästään tosta vähän joudutaan tätä avittamaan. Stoppimerkki pysäyttää, sitten mennään. Siitä päästiin yli. Pientä säätöä. Katsotaanpa miten
Kulkeeko meillä nyt paremmin? Ehkä vähän paremmin. Joo, nyt kulkee vähän paremmin. Tuo säätö vähän autokorjattiin, ilmaruuvia vähenevi auki. Nyt on tämä kulkemaan. Miten menee? Meillä on joku sula kohta täällä edessä. Toivottavasti ei ole. Onneksi tässä menee tuo kelkkäriti, niin luulisi siinä olevan ihan hyvin tota kestävyyttä. Joo, kyllä me tästä päästään. On tuossa vähän kyllä pelottavan näköiset sulat tuossa. Vielä onneksi kestää. Tiedättekö mitä? Siellä näkyy APC, meidän määränpää. Meillä riikkuu vielä joka ikinen terheestä. Ei lopu ihme. Siinä menee teri numero ykönen. Se kulkee näistä kaikista parhaiten. Ja taas tulee kellekään, kyllä käsi nousee iloisesti. Ja nyt meillä on viimeinen patikko suora edessä. Ja tämä onkin yleensä aivan hirveätä sikapattia. Terhi ei ehkä ihan suunnitellut tämmöseen patikkoon. Ei oo enää pitkä matka, määränpäin jo näkyy. Hyvä, hyvä, kestä. Nyt on kyllä ihmisillä nähtävää tässä. Käänny! Meikä pääsee suorilla yli. Suorilta yli, kulkas. Ja täällähän meillä odottaa. Niin, se vaan kulkas terhi toimi tänne asti. Ja sieltä tulee loppukolomikka. Nyt tämä joutaa sammuttaa. Nekä toimi kaikki! Onko mahdollista, että kaikki toimi? Onpa huippuhomma. Kahtakaapa! Meillä on koko kolomikko selvinnyt apsille. ei lopu ihmeet. Täällä on vähän tungosta meinaavi olla, mutta kyllä sopu sijaan. No niin, sehän oli puhetta, että kahvit juua, niin siinä on. Terhikus teille kahvit kuule. Täällä on tikkuu, joka on sekoitu. Joo, Arsila kaakan. Fiilikset. Mutta kato, siinäkin syf 4 40. Hyvä, fiilikset. Hyvin menee, puolessa välissä ollaan ja takaisin koitetaan selvitä. Joo, katsotaan, toimiiko vehke. Ainakin hyvältä näyttää. No siinä ne nyt on komia kolmikko vierekkäin. Apsin kyltin alla. Ei tarvitse vaan ainakin tankilla, kun on niin sen verran lyhyt matka. Niin nyt kun on niin kahvet juotu, niin pitää vielä alkaa taas käynnistelemään. Ja katsotaanpa, lähteekö ne käyntiin. Onneksi jo kelkat rekisterissä, kun poliisikin pyörii. Se voi vaatia vähän kaasua sitten. No. Nyt lähetään matka. Lähti se sekin sitten lopulta käynti. Lähtihän se käynti. Se on aina mysteeri. Oh.
Joo, sitten muuta kuin kotia kohti. Ei oo pitkä matka. Verran paremmin kulkee Terhi numero 1. Mutta me voitais vähän oikaista. Mitä? Jäänkö minä jälkeen? Oho, nyt pyörähettiin. Sitten olisi vuorossa jännittävä tieylitys. Katsotaanpa. Miten tällä kelkalla onnistuu? Odotetaanpa tuo auto tuolta. Sitten tässä vasta voi laittaa jo kaasun pohjaa ja mennään. Mene. Kääntyvyys nolla, mutta nyt saatiin lumella ja nyt taas mennään. Haluatko ajaa tällä? Vaihdetaan Terhejä. Tää lähtee. Siinä olisi sulaa. Ei lähdetä Terhillä tuota ylittämään. Nyt meikällä on Terhi numero 2 alla. Hyvä temppu. No, noin hauska nää Terhi. Ja tiedättekö mitä? Meillä ei oo enää pitkä matka. Kotiin. Ja jokainen Terhi liikkuu omiin voimiin. Onpa hieno homma. Jaha, nyt lähdettiin jo oikomaan. Kyllä minäkin lähden. Täältä me saadaan kiinni. Jaha, se meinas melkein hypätä hyppyristä. Ei ihan hypänne. Mennäänpä vähän mehtäreittiä. Täällä me vaan vedellä. Sieltä tulee Terhi-kolmikko. Tästä puikataan. Tuosta välistä, noin. Noin hyvin tulkee. Ja kaikki Terhit on selvinnyt ehjänä. Ja kahtokaapa, joka ikinen Terhi on ehjänä selvinnyt kotia asti. Aivan huippuhomma. Niin ne vaan toimii. Se lähtö on hakella. Eikö? Se on se varmaan se kaasari niin huono näissä. Että kaikki toimi kotiin asti. Aivan huipusti. Huippuhomma. Ja niin sitä vaan selvittiin jokaisella Terhillä kotiin asti. Aika uskomaton homma. Kaikki pelasi kyllä niin hyvin kuin ne vaan voi toimia. Pientä säätöä olisi luvassa näihin kahteen. Terhi kakoseen ja Terhi kolmoseen. Olen vähän yllättynyt, nimittäin ei tarvinnut turvata tuohon rekeen ja hinaamishommiin. Seuraavaksi sitten mä työnnän kelkat tonne takaisin varastoon ja
en tiedä kerkeekö ennen tälle vuodelle näillä vehkeillä ajella. Eka, toka ja kolmas. Siinä on nytten komia rivistä. Sitten seuraavaksi vaan ressu päälle. Ja noin, nyt ne on siellä peiteltynä. Mutta tämä oli tämmönen video tällä kertaa. Oli kyllä mukava käydä vähän terhejä ulkoiluttamassa. Aika harvinaista herkkua. Ei ole varmaan Kuusamon apsilla monesti terhi kymppiä käynyt pyörähtämässä. Sen kyllä uskallan sanoa. Pitää vielä tämä raato siirtää pois ennen kuin se ihan maatuu tähän. Onko meillä mahista saa tätä käyntiä? Totta kai meillä on. Mutta eipä tässä sitten sen kummempaa. Me näemme sitten ensi videossa. Moro!